Joo, tässä taas. Ukrainan sota raivoaa edelleen. Ja yksi rintama tässä kaikessa on some. Venäjällä eräs sotablokkari, tässä Vladen Tatskin, no en tiedä miten nimi lausutaan sinänsä, niin hän saikin vähän räjähtävän lahjan, että pietarilaisessa kahvilapaarissa sattui räjähdys. Parikymmentä kai loukkaantui siinä vaiheessa ja sitten tämä blokkari itse vahingoittui. Ja tähän on mielenkiintoinen, että tämä kyseinen kahvila on Wagner-palkkasotiryhmän johtajan omistuksessa sinänsä. Eli tässä on tietynlainen viesti. Sotablokkerit, jotka tukee Venäjää tai on arvostellut Venäjän johtoa ja muita vastaavaa, lasketaan maaleiksi. Ja tässä vaiheessa Wagner-pomon juottola niin kuin räjäytettiin alta. Eli tässä on aika selvä viesti, mutta kuka sen lähetteli? Onko se ukrainalaiset? Ehkä joku ryhmä siellä. Onko se Venäjän sisällä oleva ryhmä sinänsä, joka tukee Ukrainaa tai vastustaa jotain? Tai haluaa pitää omaa puoltansa pystyssä sisäisestä valtakaappailusta tai muista? En tiedä. Me ei tiedetä tässä vaiheessa, mitä tapahtuu. Jotkut sanoivat, että tässä on nyt syyllinen onkaan joku nainen, joka oli vei sille sen pommin, mutta ei tiedä, oliko tämä nainen sinänsä, vai oliko se pommi ja se patsas, joka se vei lahjaksi sinänsä. Me emme tiedä mitään tästä. Varmaan on vaan tässä se, että nyt muut sotablokkarit, jotka on jossain tapauksessa kertonut, mitä tapahtui, jossain tapauksessa arvostelleet armeijan ja hallinnon toimia siellä Ukrainan rintamalla, niin ne joutuu vähän nyt miettimään uudestaan, mitä on tapahtumassa. Vaikka niillä voi olla mahtavia suojelijoita, niin kuin tässäkin Wagner-ryhmä kai sinänsä. Mutta vallan ytimessä on vähän lämpöstä ja huipulla tuulee melkoisesti. Eli sieltä voi tipahtaa alas ja no sitten käy huonosti. Ja tässä vaiheessa tilanne oli sellainen, että sieltä räjähti. Veikkaa, että moni sotablokkeri alkaa varoa, jos tulee paketteja tai muita vastaavaa. Tai oikeemmin, uskaltaako ne enää kunnolla käydä pihalla tai muuta vastaavaa. Saa nähdä, tapahtuuko jatkossakin tällaista. En olisi sinänsä yllättää, jos tulee tulipalo tai räjähdys jonkun sotablokkerin kämpässä tai kun se autossa tai jossain muussa, kun se kävelee. Tämä on yksi aspekti tässä tilanteessa. Eli tiedä häntä. Valtataistelu kumminkin jatkuu. Ketkä tässä oli osallisena, en tiedä. Mutta jollekin ainakin lähetettiin aika selvä viesti. Ja nyt joutuu muut vähän varomaan, mitä on tapahtumassa sinänsä. Katsotaan, miten tämän sodan tämä rintama, tämä blokkiavaruus ja someblokkarit, ne joutuu vähän miettimään, mitä on tekemässä. No, mitä tässä voisi sanoa? No, Ukrainan sota jatkuu. Oh, paljon verta virtaa, rautaa palaa ja siviilit kärsivät. Tässä kaikki. Jatkuu.